näin. Nosturi pyörähtelee. Ja tätä on näkymät mun keittiöstä. Ja niitähän riittää. Rovaniemen keskustassa. Ja komea on tuo taivaanranta. Komeat nuo värit tuolla. Aivan. Ihan upea. Minä olen pojat ollut jo nostolla töissä ennen kuutta. Ja tuonne kun katsoo tuon nosturin yläpäähän, niin siellä on aivan niin kuin isä ja poika opissaan. Siinä poika oikealla puolen makaa ja katsoo, mitä se isä, jolla partaleuassa viipottaa siinä noin. He työskentelevät yhdessä. Hulpeet on heillä näkymät.